Tervehdys yleisölle. Mä tein nyt vähän tällaisen poikkeuksellisen videon. Mä en yleensä kerro kuulumisiani näillä videoilla. Ja sitten mun videoilla on aika tiukka kaava ja jopa käsikirjoitus ja mä leikkaan niitä paljon. Niistä sillä tavalla poukkoilemalla saa. Ja tästä videosta ei varsinkaan saa, että sitten siirrytte vaan reippaasti sinne traktorivideoiden puoleen. Puhutaan työkalusta vähän myöhemmin, niin mä kerron mitä mulle kuuluu. Mä saan uuden elämänkokemuksen, että mä olin alkuviikosta sairaalassa. Iski pöpö! Ei se pöpö. Ja mulla oli kokemusta tästä jo ennenkin. Mä puhun tämän sen takia, kun tätä videota katsoo kaiken maailman puuhapeteet, jotka touhuutte epämääräisissä olosuhteissa. 5 vuotta sitten mä sain naulan, ruosteisen naulan iskun päänahkaan ja nyt nousi korkea kuume ja korva turposi ja menin lääkäriin sitten ja oli vastassa sellainen jo eläkeikä lähestyvä mieslääkäri ja mä sanoin hänelle sitten, tai vähän kysyi, että mikä se on nyt oikein vaivaa, niin mä sanoin, että mulla on naulapääsyndrooma. Sitten se vähän katteli siinä ja joo, sulla on korvaruusu. Tämmönen ruusu sana vähän tuo toisenlaisia mielikuvia, niin nyt mulla tapahtui niin, että mä sain putken kannattajista semmoisen ihan kivuttoman pienen nirhasun tuonne päänahkaan. Ja noin vuorokauden päästä nousi korkea kuume ja sit myöhemmin alkoi kasvot turpoamaan niin, että mulla oli alkuviikosta niin kuin pulla taikina naama ja sitten ajauduin sairaalaan. Ja kun mä tapasin nuoren naislääkärin siinä alkuun, niin en mä sitten kehdannut kyllä sanoa, että naulapääsyndroomasta on kysymys. Elikkä ruusu oli kasvoissa ja reilu 2 vuorokautta sairaalassa ja antibiootilla se hoidetaan. Et olkaa varovaisia, että jos nousee äkisti korkea kuuma ja jotain päässä alkaa turvottaa, niin se voi olla vähän vakavampaa. Ja se elämänkokemus, mikä tuli myös, niin kun sote on niin tapetilla, niin kyllä sairaalapalvelut kyllä toimii hienosti. Täyskymppi siitä. Tänä viikonloppuna mulla oli tarkoitus tehdä alkuperäisen suunnitelman mukaan video. Siihen liittyy traktori ja siihen liittyy tämä laite. Mä oon Toipilassa, mä en tee sitä ja toisaalta niin siellä on aika huono kelit nyt tulossa vielä, että ei ole kuvausilmaakaan ulkona. Tuulta ja lunta tulossa. Lähdetään tästä liikenteeseen, että kun tää on ollut mun kuukauden jo, niin mä en sitä kertaakaan käyttänyt. Ja sit mä vähän käyn näitä työkalukuulumisia, kun mä vähän sairastuin sitten tän työkalulaukkuvideon jälkeen työkaluholismiin. Mitä siitä seurasi ja mitä mä olen tehnyt havaintoja Amerikan maalla niin kuin ymmärretään työkalujen päällä eri tavalla kuin täällä. Kaikki on jollain tavalla kiinnostuneita työkaluista, mutta se on äärimmäisen pieni ryhmä, kun on oikein todella, kuinka on suunniteltu, kuinka toimii. Se on vaan monelle vaan, että jaha, tonkit on siinä, juu, asia. Katsotaan. Tässä on nyt sitten koukkuvaaka, jonka mä olen Saksasta tilannut. Ja mä sitä oikeastaan sen paremmin osaa käyttää vielä, eikä siinä mitään ihmeellistä olekaan. Se on 3000 kilogrammaan asti ja 1 kilogramman tarkkuudella ja minimi 20 kiloa. Ja mä tulen tekemään tämän kanssa varmaan vähän sellaisen myytimurtaja tapaisia videoita. Tuleeko sinne lukemi? Tule sinne. Ja retkuttamaan varmaan traktoreilla eri tavalla. Se on vähän niin kuin semmoisen ennakkopaljastuksena. Vuosi sitten mä tein videon vuoden hankinnat. Tänä vuonna mä en sellaista tehnyt. Hankintoja on enemmän. Kaikkein suurin on raivaussaha Steel 460, mutta en mä siitä saa mitään mielenkiintoista videoaikaa. Mutta mä esittelen tällaiset rankapihdit.
Tämä on vuoden, missä se näkyy nyt siellä? Tämä on vuoden ensimmäinen hankinta. Noin vuosi sitten hankittu ja ei ole todellakaan tarvittu juurikaan. Siis rankaa väliseinä niin kuin peltistä väliseinä rankaa voidaan liittää tällä. Mutta mä näen tässä luovana henkilönä niin kuin mahdollisuuksia moneen muuhun asiaan. No vaikka esimerkiksi jos pitäisi halkopinoa äkkiä peitellä jollain romukattopellillä, niin katsotaan, kun sitä toimisi tässä. Näkyykö se siellä kamera? Niin, täällä saa niitattua tällä aika näppärästi peltilevyjä toisinsa. Ja sitten voi vasaralla tietysti vielä kaunistella. Olisi sellainen niitti. Ja mä olen tässä seurannut hyvin läheltä julkisella työmaalla saneeraustoimintaa. Mä en ole tällaisia pihtejä nähnyt. Kyllä ne raksajätkät siellä vetoniitellä, eli popniitellä vetää rankaa kiinni. Erilaisia kulmia rakentelee. Tää oli niinku vuoden ensimmäinen ja nää tuli ihan hinnan perusteella. Nää oli poistomyynnissä ainakin 70%. En muista mitä se sitten maksoi se loppupelissä. Ne oli niin halvat niin, ja laadukkaat vielä, niin kyllä ne totta kai ne piti hankkia. Jäi tuossa koukkuvaan yhteydessä mainitsematta, että mulla on tällainen puunkosteusmittari. Tää ei ole uusi hankinta. Niin tällä saisi mielenkiintoisia videoita sillä koukkuvaalla, että punnitaan mitä klapisäkki painaa, kun se niin kuin heittämällä täytetään tai vähän latomalla ja otetaan tuon kosteusprosentti huomioon. Ai että, kun puutukkuri tykkää sellaisesta videosta. Puuta kuuluisi myydä paino- ja kosteuden perusteella. Niin mulla kävi nyt sitten sillä tavalla, kun mä tein tästä videon Veto Pro Back Load Out, tyhjensin sen ja esittelin sisällö. Mä katson amerikkalaisten työkaluvideoita. Ja muun muassa sellainen kanava kuin Last Best Tool. Niin mun oli pakko tätä nyt sit päivittää tätä laukkuu vielä, koska mä olin lainannut muualta siihen videon työkaluja, että sen laatutaso on korkea totta kai. Niitä tällaiset tuli sitten, mulla ei ollut ennen Milwaukeen pihtejä. Mä oon vuoden aika paljonkin Milwaukeita kerran. Nämä on suojaa eristetyt, niin Milwauke mainostaa tätä, kun tää on joku timpinnoitettu. Se heijastaa valoa, se oli mulla vähän uusi asia. Ja nämä on tyylikkään näköiset ja nämä on valmistettu Saksassa. Ei siinä sen kummallisempaa. Näistä tuli niin kuin pihdit sitten tähän pakkiin. Ja nyt kun ollaan pihdeissä, niin mulla on sellainenkin tullut mieleen, kun mä menin puhumaan silloin työkaluholisti-videolla tällaisesta narun leikkaamisesta. Niin se ei ole aina mikään niin kuin hyvä asia, se että jos sivuleikkurit leikkaa sen valtaavan terävästi, nimittäin ei ne pysy sitten terävänä. Nämä pihdit, nämä fakomit, nämä on 90-luvun alusta, niin nämä on niin kuin silminähtävästi vähän niin kuin tylsät. Mutta ne pysyy terävänä sitten, jos tämmöisiä ruuveja alkaa pätkiä, en mä tiedä, pystymään millään katkomaan näitä ruuvinpäitä. Tämmöisiä tilanteita joskus on, niin, ja pianolanka, se voisi olla myöskin jousilanka, niin ne pysyy myös terävänä, kun ne ei ole liian terävät. Et jos otatte jonkun elektroniikkapihdit, jotka on tosi terävät, niin nehän murenee, ne lohkee helposti, jos ne menee jotain väärää leikkaamaan. Mä laitan tämän ihan täydennyksenä tähän väliin. No, kun mä menin sinne, se oli se Last Best Tool, amerikkalaisen kanava, siellä on aika ytimekkä, ne on joku 7 minuuttia videot, niin yhdellä videolla sitten mä törmäsin tällaiseen työvaloon. Klein tools. Samalla videolla oli tällaiset sakset. Mä puhun näistä saksista, että miten mä olen hurahtanut näihin voimasaksiin. Nämäkin on ollut ennen esillä. Mä oon puhunut, nämä on niin mallia venäläiset. Todennäköisesti Kiinassa valmistetut. Ja ihan tasan 20 vuotta sitten niin mä tuunasin nämä. Mä terotin teräväksi ja mä rakensin rumpuja. Ja mä rakensin rumpuja, otetaan tosta vaikka, leikkasin tämmöstä 1,6 mm vaneria ja
ja tota, totesin, että nämä on tosi kiva, että kaikki tästä paksuu muovista. Mä teen myöskin rumpulaatikoita, rummunkuljetuslaatikoita äkkiä pois, että MTX-nä. Niin kaikki tästä paksuu muovi on kiva leikkiä. Mä vähän hurasin tämmöisiä niin voimasaksia. Sitten mä näin amerikkalaisten sivuun tämmöiset. Tällaiset nämä on sähkömiehen piirit. Aivan älytön sitten muuten tilata mistä Amerikasta tämmöisiä. Tämäkin on tehty Taiwanissa nämä Saksassa. Mä näin heti sen designin. Tämä designi mua miellytti ja tässä on siis kuorinta ja puristusliittimillekin oma osionsa. Sitten tuli sitten oma teatteri saksia. Mä esittelin tässä työkaluvideolla näitä letkun katkaisua. Tällä mä sitten testaan, onko sakset kivat. Ja ei se jäänyt siihen. Sitten mä löysin nämä on missään liian maailmaa tehty, mutta kun Fiskarsi vähän Suomeen viittaa, niin Fiskarsi hyllystä löysin tällaiset voimasakset. Ja nämä on kyllä aika laadukkaat, kyllä. Näissä mä miellyin kanssa näihin. Se on harmi, ettei mulla ole sponsoreja näissä työkaluvideoissa. En mä viittäisi mainosta. Mua on vaan kerran lähestytty kaupallisessa mielessä, se oli traktorin varaosiin liittyvä. Mä joudun sanomaan, että ei mua traktorit oikeasti. Oikeasti mua ei kiinnosta traktorit ole. Siitä on 30 vuotta aikaa, kun mä oon ollut ylittekin, kun mä oon ollut asentaja. Niin mua enää. Ja sit mä olen muutenkin, miksi mulla on näin steriliä nämä työkaluvideot, niin kaikki niin sanottu steriliä. Niin mulla on se lääketeollisuustausta. Mä olen varustanut laboratoriota ja tuotantotiloja ja valtavan puhtaissa olosuhteissa ja vierailu alihankkijoiden luona, joiden tuotantotila muistuttaa laboratoriot. Sen takia mulla on tämmöistä steriliä touhua ja mä tykkään puhtaudesta sen puolen. Ja olen vähän vierastunut, kun mun hanskat aina kädessä, mä oikein tosi likastetemään. Sitten piti saada, mä huomasin, että tästä laukusta puuttuu varustaa, no niin huomasin. Ja huomasin, että ei mulla ole kunnon kaapelileikkuri. Onhan mun kaapelileikkuri, mutta ei se nyt oikein korkean tason, niin tämmöistä piti saada sitten vielä milvaukkeja. Tässä on vähän tämmöistä hammastusta. Suoja eristetyt. Hyvän näköiset. Mulla tuli sitten semmoinen pieni Amerikan tilaus sitten, kun mä näin tämmöisen työvalon näin. Siinä sitten kans jo. Klein Tools. Tässä on pistetään siihen valo päälle kerran. Ei tässä ole kahta voimakkuutta valolla. Ja 3300 mA akku ja tässä voi ladata puhelit myös täältä USB-liittimeltä. Menee niin molemmat USB:t sit niin löytyy täältä micro USB ja varsinainen ja tää kääntyy näin ja sitten saan tämmönen ripustuskoukku ja sitten saan magneetti myös, että sen saa niin roikkumaan. Mä katson, että tää valo on mun juttu. No just kun mä olin sit tämän tilauksen saanut tehtyä, niin M-kaupan tiskillä oli tällaisia valoja. Maksoi vaan 10 ja tämähän on 50 tämä. Tää on aika, ei huono. Ei huono ollenkaan. Tässä on ihan samat ominaisuudet melkein. Siellä on vähän heikompi magneetti täällä takana. Ja valo-ominaisuuksia tässä on enemmän. Tulee päähän ja sitten tulee tänne tulee punaista ja tulee vilkkua. Ja tää ei käänny kylläkään näin päin. No tällainen valo sitten tuli myös ja tässä on 2000 mA akku. Ja nyt kun mä vertaan näitä, niin tässä nyt on hiukan heikompi valo. Ja tässä on niinku voimakkaampi valo ja hieman lämpimämpi se väri. Ja tässä on sitten kumia sit ympärillä. Tämä on IP54, että kestää sitten jo kunnon sadetta. Tää on niinku, mä en niinku otsalampusta oikein ole innostunut. Tää on mun juttu, tää enemmän. Nää tulee varmaan mun videoilla sit näkymään molemmat valot. Mitä muuta sitten kun mä sairastuin siihen holismiin, että mä luulin, että ei mä enää sairasta. Ja tässä on suojavuus. Tuli tämmönen amerikkalaisten videoista, niin mainita ennen kuin mä tästä puhun mitään, niin
vuoden sisällä on sellainen muutos tullut amerikkalaiset, niin ne on herännyt Knipexin pihteihin ja Veeran ruuvitalteihin. No ennen oli ihan omassa maailmassaan, niin oli vaan se, mikä tää nyt oli, Craftman siellä, Craftman ja sitten oli Chanelock pihdit ja Snap-on Stur työkalut. Niin. Nyt siellä on, ne on ihan innostuneet Veeroista ja Knipexin pihdeistä. Ja sitten tää viisi kassia esiintyy myös. Katsotaan, pystyn mä näyttää tässä kuvakulmassa. Ketä jo. Ei tässä tarvitse varmaan sanoa enempää. Oli saatava jo. Se kuuluu tuohon mun salkkuun. Tuo mun salkku on nimetty Formula-salkuksi. Sillä voidaan tehdä turbo viimeiset säädöt F1-ajoissa sitten ennen lähtöä. Mä en seuraa ollenkaan formuloita, mutta oletteko nähnyt jotakin työkalusponsoria? Se voisi olla esim. Beta, voisi olla siellä semmoinen merkki. Sitten tämä laukku sitten taas, niin tämä on NASA. Mä annan sille NASA, sen kanssa voi mennä Arizona autiomaahan sitten säätämään avaruuspeilejä, tehdään vähän hienosäätöä sitten kenttäolosuhteessa. Se on NASA ja toi on Formula. Eli nyt on ollut noin sakset, johon mä hurahdin, ja sitten oli noit pihdit piti saada ihan viimeisen päällä vielä sitten, ja mitä mun muuta piti saada? No sit kun mä soppailin, niin voi. Tuli Milwaukee sitten tämä. Tää on niinku multiterä, näin voi vähän kaikkea porata. Mulla oli Bossin sarja tuossa Timpurin pankissa, ja se kotelo oli tosi semmonen krapiseva. Se ei toiminut ollenkaan hyvin. Tämmönen piti saada, kun se oli alennusmyynnissä. Ja tää oli 20 settiä, mä pidin sitä erittäin edullisena. Sitten piti saada Timpurin pakkiin vielä Milwaukeen tämmönen setti. Mä oon vähän sitä laajennut siellä joku senkki tätä. Mulla on vastaava sarja jo ennestään, mutta työkalullistilla kävi näin, kun näissä on pinnote. Tämmösen ruostesuojauspinnote, tai voi olla, että kestää kulutustakin. Ja sitten niin näissä on merkinnät, koko merkinnät, aika selvät. Niin oli se, tämäkin kun ei se paljon maksanut, niin oli oikeastaan liiankin haava ollakseen näin laaja sarja. Tästä on juttu ollut näillä mun videoilla tästä palapitimestä. Mä olen joskus sanonut, että kun se on laadukas joku verran, niin kyllä se kestää iskevää konetta. Ne tässä nyt on ainakin sit iskevälle. Tämä vanha mali istukkahan on iskevälle, varsinkin sit, kun se on vähän laadukkaampi. Vähän kovempaa tavaraa vielä. Ei se siihen loppunut nämä palasarjat. Tässä pakissa ei ole laadukasta. Mä lainasin siihen videon mun muualta varastosta. Tuli tänne Veera Impactori. Tää on varsinainen Impactori. Tää on sitten jo iskun kestävä. Täällä on vähän, joku iskun rajoitin. Tämä kestää sitten iskevää konetta kyllä. Ihan surutta sitten. Tästä voi pitää kiinni samalla. Ja sitten mä näin Holistil kävi sillä lailla, kun mä olen aina vierastanut noita ruuvitalttoon magnetisointivälineitä. Niillä amerikkalaisilla on ne tykkää harrastaa. Kyllä tähän pakkiin, varsinkin tähän avaruuspelisäätöpakkiin. No siellä ei nyt varmaan ole mitään ruostuvia, eli magneettia. Magneettiin tarttuvia osia ruuveja. Niin, tässä on nyt tämmöinen ruostuva ruuvi ja ei ota kiinni. Joskus tästä on kyllä olisi ollut iloa kyllä. Nyt mä magneetoin sitten, mä pyöritän tuossa. Niin. Tästä on kyllä iloa sitten, kun se laittaisi samoin kärkeen. Mä en muista se kumpin päin se meni jotenkin toisiin päin, kun ohjeessa kerrottiin. Joo, nyt se on pois. Ja nyt se on takaisin. Tämä on nyt hienostelua, mutta silloin kun kukaan vain enemmän sähköjuttua tekee, niin sähköjuttua joo, mikropiirikkä ei tykkää staattisesta sähköstä. Tämmönen holistivideo tähän nyt sitten tuli tehtyä ja esiteltyä kuulumisia ja
uusia hankintoja ja toivottavasti ei niitä ole tulossa juurikaan. Vähän paineita on, Nipexiltä on tullut tähän tämmöinen mikromalli, 100 milliä pitkä. Siinä ei ole mitään muovia edes. Vähän paineita on, valtavan kallis se on, mutta hieman paineita on kyllä Holistilla sinne siihen suuntaan. Kas näin, sellaiset kuulumiset, vähän tulevaa ja työkaluja. Moi!